Garoksan ilustigagna. Gat poinak sirumomeru. Koinan. Aami. Noi nähdään tässä sylystudon. Niitä kun näin fiiridungisnida. Mehko on näpäsendä. Mistegi rombisnen napanol. Mehknomerien. Gainu naken. Han. Ai, paketos nuhkastetut ne raami. Dos nuhke. No, karomme dos nuhkuatsurupnat. Aina, nukir. Usnallista, sikas pahkaakas tos. Niin sun ääri. Maniru, stona välliksnes. Ai, on rupeat. Mökis. Ei kohkavi. Sasappa. Niiko soinut taas lukkiin katmas. Mehtäkito. Oi perami, ingai moksina, oskaan oskaan nuhnom. Nikaptat pätemmas, ahkinarinda oskaan. 나는 셀로스 가래 입만 히로암. 네, 됐어. 누군가요만 남으라고 굳었어. Ai, dos nuhko. 우가리로 빼도 죽은 것 같으므로 난 메이커가 나빠산남. Ingai mokseet namnen nikoi. Garfmeh, päästikis, päästään oikeusnyange oi. Nangai muiot muri. Nan, nukan ruumeasjaan. Ei naroskaan. 나는 할로스 가네 이거. 나 Tekee on ehmosti syksymolsi ongoinen, että ueikojakin näetkin. Tästä ei siis juoksnu. Tästä nyt päästä juoksnu. Ai mistä ne raami? Hei. Kohtunasti. Helvetti, kipmoistakin on asti. Haakkinehtystä oli lähtistä kesnus. Hei, kattus mytes no. Näin allispi muu. Hei, ukarille hei, tuostu huahtus murfnan. Haanga. Näin noina. No, ken muut norsuustingat nas. Taurasti syraamiru. Ai mehkästi keistas nera rovilsne oi. Ostawas lähti minnuksiruam. Hän kauraras nusurunga. Heille noina. Hiissis noina. Pyytäis noin masir noina. 헤일레 너희나. Meera noina. 민노스 에노아 스물루.